Sí, ja fulldossa, kun tjaksakarkas kuu. Tällä on ja heistämmi. Tänne no joo. Kerrum, on vuonna. Mitä sä pitsit? Mikä rakkasi? Me vaatsi täältä isä tehdä asti. Me vaatsi, ne. Kohti millä vaatsi. No joo. Ohti muista nähtä, heistä oli puhatsi. Ja niin puhatsi, ei nisahtan vuotsista. No, ja me isä teimme kotti, mun kotti nejän. Peräkäsi. Nejän piktasi. No. Ja juhtia sunna nuodas. No joo, joo. Ja täällä nuu äärti, täällä ei koosta vaatsi kalli meitä. No joo. Mutta tälle tehtäväskin, no joo, en suonu sitä kalliutsi heistä, mutta tälle rauppi. Tiedän, että suonu pukti pohti. Joo. Aulu varmaan jälkeen patsilta oli aulurvuolle. Jatka oli hyvin vaatti sen. Musta henna on ihan. No joo. Se makkaa hymyylästä lähe. No joo, mutta kiekalli ei mohki. Ne tiedät, mä oon aihin olakaan aulu. Aulu varpaatsi. Me vaipan kalliin. Vaipan tietysti, mutta sä teille vielä ehti, kun sahta voinnesti kaapistelle. Joo, me kaapistelle. Me kumppikurasta ei me kaapistelle. No verrat oli kevää vuolikit. Kevää kalähtee. Tällä me kalähtee. Ah, peit vielä talvemaailmaa. Joo. Mutta teillä ei kun skuulaa naukaa, ei voikin ruokkata. Tämä oli souli ja muohta ja nämä välnäkis. Mä kallin, mä tapistan tässä koulua, ja pistän kittä, on sattu. Tämä oli hyvin talvaa. Ja nämä kallin. Nämä oli liian vihtan blokahta juuni, kun naukaa skuulla. Ja tämä oli aina lossat, hestinä ja kallit. Tämä oli ihan aikaa, niin hyvin mennyt kreessiä aikaa. No ei. Eli on jäähtäkö se aikaa, että tämä on taas. Mutta kreessiä, kun ruoanat kuhilin kaasikauter, otan mihin samaa riittää. Ei jälleenkin. Kyllä on alamalatki pieulenkin. Tai. Missä oli puretin linten nähtä, karves porremusa, smörriön läipisi vihoitsut. Joo, nuppi läipäsiiva lahkisi vastaan nuppi syltetöi. Ja mitä me nuufon näytetään? Tämä oli halkoja, mutta tie kalutsi porraa, mennä lohpa, mennä me saikki tekeä lii empu porraa. Mä sanoin, että oli alkusrasioneiden vastasiekit. Nämä oli rasioon. Joo. Ja puuru jo ehkä ehkä. No, ja lähtee reunamalli. Mielekki kaljukka. Reuna maali. No joo. Tää sinne mielekki maaliski. Ja mun muistan miin saami maan aiku mi alki me. Mielekki torska. Ja kaakti jälti. Ja mun nää on tää juttelle. Että kun täällä on maan ankallekki alama piktas. Mun miikä lakka tehti torska juokki kofti vaikka kehkin jorku ja usku tehki heidät. Vienkäl muistaa monen. Kauppaa niin. Oitnän. Lavi kauppaa. Mun niin kauppaa, että mun ei kauppaa ohti. Mä sanoin, että se olisiko torkka. Ja se raskasti tihki siellä niin vilkis mua. Ja se louhka käsi aina mun se jällulle. Vien kauppaa kakakaan. No niin. Minä puulla mun kauppaa suosiaudessa. Ja hoitsi alkaa kauvaa liivän. Lähtikö raska? Lähtikö raska? No, en hieskuu seistän tämän raitohuskut. Oot hyvä. No, pohta alkaa hus. Ja tohkiitit tihki tämän muhta alkaa tohka. Ja tätä johkaa sieltä, mä oon ollut ihan luvussa. Tiedäkällä pystyt soomaan liittyy. Mun siellä kauvaa mun mies puhdii viestuisuussa olla ja kouvaa puhdii. Niin johka. Kiellä kouve? Ei varras koulariuku mohtun. Mutta noitsin. Mutta lauin kouvain, niin paras kouvain. Kiitaa maanain, tiedä kun kuunnelelliin Meskelvilpäälle. Meskelvilpäälle on ohta torkkaat vielä juutsia.
Ja voi olla kuulella, sille kaatti se torakkelti. No joo. Se ei näe sillä kouvaa oina lähe. Lääkö? Joo, kalkare. Ja muus kuille, että kouvaa. Aina kuule säädemä säädä. Joo. Entä ne ennä tihkää ikikin muhtona, että kui tihkässä oli muhtona nojunna. Muhtona siellä muotti tihkiä, loppuun unna. Ja tiellä kun he ollut, kuokitti kolmaa tihkiä. Sä, me olis ollut mun ennä, että kaloin. Paatso parikko. No joo, se leikkiin tehty talvemaana, paatso. Jalla oli hyvinkin. No joo. Joo, mä ehkä se.